Hyvää huomenta, tervetuloa kaikille täällä salissa ja myös siellä verkkoyhteyden päässä kaikkien aikojen toiseen politiikkadialogiin keskustelemaan yllättävistä yritysvastuista. Mä oon Kirsi-Maria Lonkila ympäristötiedon foorumista ja toimin tänään puheenjohtajana Anna Lemströmin kanssa, joka hyppää puikkoihin sitten tauon jälkeen. Ja ennen kuin päästä Minnan lausumaan aloitussanat, niin kaikki voitte osallistua keskusteluun myös Twitterissä ja varsinkin sieltä etäyhteyden päässä osallistujat voitte kommentoida ja kysyä tunnisteella politiikkadialogi. Ja tervetuloa sanat lausuu nyt YHYS ry:n puheenjohtaja ja Suomen ympäristökeskuksen erikoistutkija Minna Kaljonen. Olemme. Tervetuloa kaikille minunkin puolesta. Kuten Kirsi-Maria sanoi, niin tämä on kaikkien aikojen toinen politiikkadialogi. Tilaisuuden tavoitteena YHYS ry:llä on herättää osa yhteiskunnallista keskustelua ajankohtaisista asioista ja tuoda tutkimusta ja sitten sen tiedonkäyttäjiä yhteen keskustelemaan aina näin kerran vuodessa. Meillä on pitkä historia ympäristöhallinnon kanssa tämän asian kanssa, mutta sitten muutama vuosi sitten haluttiin laventaa tämä traditio vähän laajemmalle yhteiskuntaan. Ja tänä vuonna nimenomaan meidän kumppaneina on nyt sitten yritykset. Ja ollaan iloisia, että ollaan saatu siihen FIPS ry mukaan, joka on kolmantena järjestänä tämän ympäristötiedon foorumin kanssa. Ja tervetuloa kaikille. Ja tämä teema lähti lähinnä siitä ajatuksesta liikkeelle, että yritykset nähdään tänä päivänä ei niinkään välttämättä ongelmana ympäristöasioissa, vaan ennemminkin yhä enemmän ratkaisuna tai ratkaisijoina. Ja me haluttiin herättää keskustelua siitä, että mitä se tarkoittaa. Ja ehkä vielä enemmän sitten siitä jatkaen, että mitä se tarkoittaa sitten niin kuin julkisen ja yksityisen niin kuin politiikan uudelleen jaolla ja minkälaisia uusia toimintamalleja syntyy ja uusia kysymyksiä avautuu. Ja me toivottavasti onnistuttiin luomaan tämmöinen aika monipuolinen ohjelma eri aloilta ja eri sektoreilta. Ja luotiin tämmöiset aika provosoivatkin otsikot, kuten Patruunan paluu, Jeesusmarkkinat ja uudet olijat yritysten työpöydällä. Ja nämä kaikki tarttuu vähän eri teemoihin tässä yritysvastuun tai yritysten ympäristövastuun saralla. Ensimmäinen käsittelee nimenomaan kaivannaisia, kaivannaisteollisuutta ja kaivosteollisuutta ja biotaloutta. Toinen käsittelee tekstiiliteollisuutta ja nimenomaan ehkä sitten tämmöisiä aika pitkiäkin hankintaketjuja ja mitä kysymyksiä sieltä nousee. Ja kolmantena on biodiversiteetti yritysten työpöydällä ja mitä se tarkoittaa julkisen hallinnan ja yksityisen hallinnan uudelleen tai työnjaon uudistumiselle. Mun piti näyttää vielä yksi juttu. Kirsi-Maria. Piti laittaa tänne taustalle. Joo. Niin me toivotaan, että julkeatte keskustella. Tämän tilaisuuden niin tavoitteena on nimenomaan dialogi ja esittäkää provosoivoinkin kysymyksiä. Ja tässä taustalla on myös tämmöinen julkea hanke, jossa niin kuin etsitään uusia muotoja tutkimuksen ja yhteiskunnallisen keskustelun väliselle vuorovaikutukselle. Tästä julkea hankkeesta löydätte lisää tietoa tuolta julkea.fi-sivustolta. Ja toivottavasti ensi vuonna, kun meillä on tämä politiikkadialogi, niin meillä on myös käytössä semmoinen versus-alusta, jossa sitten myöskin tätä keskustelua voidaan jatkaa. Mutta tämä oli nyt tämmöisenä tiiserinä tähän, että voitte käydä tutustumassa lisää.